Sieltä voi saada halvalla kohta vielä. Sen takia tää on tänne tehtykin, kun mulla on nyt lähelle kato viedä tonne mun tontille. Aivan, no niin. Mitäs? Kuinka se joustaa tuo? Kuuluuko? Joo, kuuluu. Pong pong pong. Menee ku kenguru. En mä puhu sitä. En mä sitä pitäisikö mutta kaupungilta mölyylupaa hakee, kun se pitäisi puhua. Niin joo, kyllä. No, ei kai mulla on mukana. Tuo tulee aika rauhallisesti. Niin. Vielä joku onnistuu kaataa vehkeensä. No niin, piti pysyä muuten siimojen välissä. Pakki! Ei me tolla vauhdilla, ei enää. Untaa nää! No toi rankasu riittää varmaan, kun No, se jättää. riittää. Tuossa tuli se aikasakko. Yritys vai valutus? Mutta se on, että jos ajat liian lujaa tiettyyn paikkaan, niin käy huonosti, niin kuin näitte ton. Niillä lähti se tuolla alhaalla väärälle. Niin lähti. Sitten se alkoi korjaa ja korjasi kato liikaa ja sitten se meni tuon. Toi on aika jyrkkä toi. Noin, ei. Se oli Läheltä kävi. hallittu kääntöliike. Sitä ei ota läheltä. Aina on liirautus. Joku kaataa. Säästi ajassa, kun se vähän liikaa. Mutta siis se, että ei ota oikasta, että on liian äkkiä. Toi oikas liian äkkiä. Oikas se heitti perseen. Muuta kuin nilkkaa suoraan. Koneella pistänyt. Pientä ääntä. Kaataa. Ei toi, siinä on painotusta niin alhaalla. Toi koira tälle saada pois. Alle 2 minuutin. Alle 2 minuutin. Toi Pansa. Mä olin ihan vieressä kattamassa. No niin. Siinä on Opelin moottori. Ei ole ensimmäinen kerta. Pojat kaataa. Mutta Trial-kisoissa nää on voittanut monesti. Joo. Hypärä päähän. Ei pelota. Sulla on urakka. Se kato. Se tekee pohjasta, jos ei tapahdu mitään katastrofia. No se oli se niin. Nyt tulee.
ihan varmaan tuli pohja.